Voi tuska. Koska veikkaan ei enää tässä vaiheessa elää mitään lapsuutta. No niin. No vittu, kyllä tosta vois sanoa jo, että nuoruus. Kuka tänne tulee tää siika soundboardiin vettää ruoska. Ei vittu! No. Tää joka kävi päivällä tossa jo vaikka kuinka monta kertaa. Ruoskaa. Siikahan se siellä! Siika! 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 Ota siika pois! Hankissa elämä. Siika on Ei siellä. vittu! Mä oon mennyt hetkeksi. Niin, mihin sä meet? No niin, ota siika pois! Ei vittu. Ei vittu! Hei, Tulkaa katto! Tulkaa katto! Ei tarvi. Sitä on kiva kuunnella. Ei oo. Kävikaa. Vittu! Ei kun aika nähty. Ei sitä lasketa. Ei Jassul sentään riittänyt jotain siika. Ota siika pois! Jumalauta! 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 Niitä jatkoi vieläkin siikaasmaan. Siika! Se oli Asseen aika nähty. Siika! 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 2 kiloa! Onko lomassa vielä se pöytämikki vai mitä vittua? Oh. Mitä? Ja sit mä oon vaan tottunut siihen. Mitä sä Nappa sanoit? Kun mä kellasin, että onko sulla pöytämikki vai just... No niin, ota siika pois! Mitäs Wikipedia kertoo siihen? Tulkaa kahtoo! Ei mitään järkeä. Ei jumalauta! 2 kilon siika. Wikipedia. 2 kiloa siika! Shoop the shit. Tuleeks joku vielä matsi? Jumalauta! Jumalauta. Ei jumalauta! Jumalauta mikä mötkö! Vanha. Muut ei siinä jo. Onko tulossa? No niin. No niin. No niin. Oi vi. No niin. Lol. No niin. Ruotskan kaveri Bob tuli. Siika! Siika! Minulla Jumalauta! on elämä.com. Koita nyt rauhoittua. Sitten taas käntillä. Vittu taas kämpillä. Sitten taas käntillä. Vittu taas. Sitten taas käntillä. Vittu taas. Sitten taas käntillä. Vittu taas kämpillä. Kai Bankstinen seppälä. Vittu taas kämpillä. Vittu! Sitten taas käntillä. Vittu taas kämpillä. Tää yrittää selvästi niinku kommunikoida meidän Sitten kanssa. taas käntillä. Vittu taas kämpillä. Ei vittu! Ei vittu. Ei vittu! Vittu on taas kämpillä. Siikahan se siellä! Nonni! Noniin. Nonni! Siika! Nonni! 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 Mikä mötkö? Mikä mötkö? Vittu! Mikä mötkö? Vittu! Vittu. Ei Mikä mikä on taas mötkö? kämpillä? Siika! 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 Siika!
Siika, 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 siika. siika, Vittu taas kämpillä. Ei vittu, mikä mökkö. Jumalauta, Vittu mikä taas mökkö. Mennäänkö pimeään peliluolaan? Ei vittu. Ei se kai toimi enää. Ei vittu. Mihin? Pimeään peliluolaan. Kun ei se kai Ai toimi. koitti se pimeä. Varalta tehty. Niin siis on lähinnä näitä tapauksia varten. Taas käntillä, taas Oli käntillä. hetki. Tulekaa kahtoo! Vittu. Tää on just ihan helmiätkin. Vittu! Sitten taas käntillä. Niin, mutta jos me haluttais matsia vetää, niin sitten ehkä vähän kun... No. Hop hop. Vittu hyvä imitoimista siikaa ja... Vittu! Hop hop. Kyllä Pimeään.